sellainen pystyammuttu sammakkolo. Pystyammuttu sammakkolo, niin sitten tota niin, niin sitten. Siis Aapolla oli tullut joku uusi video muuten, se oli vähän huolestuttava. Se oli oikeesti, mä toivon, että Aapolla on kaikki hyvin. Oikeesti. Aapolla oli tullut vähän huolestuttava video, katsotaan se. Right, so now I'm back home and it was difficult to reach my own level and this kind of seasons and this kind of times I'm usually just getting crazy when I can't get progress to my tricks and also I was feeling almost like crying when you go to that beach and I feel like everyone just hate me or use me or something and anyway, now I'm back home. 4 o'clock. I need to go and get new boards from major label, and also that. Hermeside that I was riding before. Now they have a new shape that I was designing and think it, and it looks kind of good shape. And but they couldn't promise me if they continue the firm or if I, so that's why I went to I just needed to quit, like whatever I do I just need to quit, and these kind of days I also feel a little bit suicidal. Because I don't want to quit my life, and I hope I have opportunity to live and also be myself and skateboarder, and I start cooking, and then I go get some porridge, and at least it's warm, 26 degrees. All right, so now I'm back home and I was still having some potatoes and salad and one beef and some pure water, and again it's a little bit difficult to understand my situation and my life and how it can be this catastrophic all the time, and I don't know why those days automatically go so crazy. I feel so sad about myself. Also today on the beach there was some beautiful women, but I don't wanna harass anyone again, and so I just go different place. Toi jännä, kun siis tiedätkö, Aapolla on niinku se toinen vaihe, missä sitä ei kiinnosta vittuukaan, ja se menee just häiritsee, ja se on se mikä se on, ja teet silleen vähän provoo jengiä ja näin. Mut tässä selkeästi niinku... Tässä selkeästi vähän häpeä kaikkea, ja haluu vaan silleen sulkeutua, ja just sanoa, että se on niinku suicidal, ja... Places getting crazy and filming this video. Also, I was planning to go running all today. I was thinking to go gym today. But after repeating fail 2 hours, I was feeling like under ice hockey or under football and then under ice hockey, and also some running or something, and also some aiming problems and that kind of day again, and I thought that I'm gonna do kind of physical day, but not just repeating like and getting back pain repeating fake too long, so I was planning to do
1 hour or 1.5 hour skateboarding session, then go swimming and on the beach, and then eating, and then get that new board and t-shirt, maybe go to gym, and also maybe running. But now I don't have energy again to do anything. And anyway, I feel sad about myself. I kind of hate myself a lot at the moment. But I don't want to get more suicidal than this, and I feel so much hate in every direction. And this was again today's episode. Thank you everyone again for watching this, and see you next time. Oli vähän eri Aapo kuin aikaisemmissa videoissa. Tuo on vähän huolestuttavaa kyllä tai sillään. Mut kyllä, siis kyllä mä voin sanoa ihan suoraan, että kyllä mun elämä menee vähän samalla tavalla. Välillä mulla on semmosia hetkiä, niin kuin esimerkiksi tällä hetkellä mä oon aika energinen ja tosi positiivinen ja tälleen. Ja välillä se kääntyy vähän semmoiseen negatiiviseen meininkiin ja sitten jotenkin tosi hämillään siitä, että mistä vitusta tää niinku tulee. Ei siinä välttämättä nyt liity semmoista, että tekee meille niinku endaa itsensä. Vaan on vaan semmoinen niinku tosi hämmentynyt olo, että miksei niinku mikään oikein meinaa maistuu. Ja se on kyllä, se on tosi raskasta, mutta musta tuntuu, että jokainen ihminen elää vähän semmoista elämää. Ja sen takia se olisi jotenkin, mitä nyt puhuttiin tuossa 1,5 tuntia aikaisemmin, niin tosi tärkeä löytää semmoinen merkitys ja hyödyllisyys elämässä, että sulla pysyy se aimi siellä. Että hei, sun on tehtävä nämä jutut. Että se välillä tuntuu siltä, että ei maistu, ja välillä tuntuu, että maistuu ihan saatanasti. Mutta sitä se elämä niin kuin on. Mutta tiedät, siis elämä on ihan helvetin raskasta, koska musta tuntuu, että elämä menee aika jaksoittain. Ja sulle ei tarvi olla mitään kaksisuuntaista mielialahäiriöä tai ADHDta siihen. Vaan elämä menee jaksoittain. Joillain ne jaksot on vahvempia, joillain ne ei ole niin vahvoja. Mutta se, että jos sulta puuttuu elämästä se merkitys, ja sä vaan niinku palloilet just menemään, niin ne tuntuu ihan vitusti raskaammilta. Se on ehkä silleen, että niin, siitä se masennus ehkä vähän niinku tulee. Ahistus kaikki. Et kun ei ne hyvät tunnu sit niin hyvältä. Ne on ihan ok. Mut ne paskat tuntuu älyttömän paskoilta. Tekis mieli jutella Aapon kanssa vähän. Se on puhelinnumero. Mä asun Vantaalla. Should have done your trick faster. Might have to hit the Pelago shop after the... Oh, big man! Sairas. Tulee ja missä tommonen tapahtuma on? Hellride. Tun kova. Tiiro 57 kuukautta. Much appreciated. Kiitos paljon. Hyvää kesää Tiirolle myös. Ota tosta yks tommonen. Hei, mä haluun ampua. En saatana tässä Albaniassa koskaan pääse ampuun. Niin. Kukaan ei ammu. Johdan tätä operaatiota omalla surrealistisella tavallani. Niin, pelaatte himassa. Mun elintoiminnot muuttui silleen ihan vitusairaaksi silleen, että mulla ei enää esimerkiksi niinku tullut niinku spermaa tai mitään silleen. Sitten mä olin mun ex-muille taas silleen, että hei vittu, tää on oikeesti ihan vitusairasta silleen. Niinku silleen, että mun mieli alkaa oikeesti järkkyä pikkuhiljaa. Tää on ihan vitusairasta silleen, niinku vasten tahtoa. Tuli semmosia ainakin tyhjä pateja niin sanotusti. Että laukes, mutta ei tullut mitään. Mä nyt en kuuluko tääkään asia niinku, no katso ihan normaalia sitten.
ei siinä mitään sen kummempaa, mutta vittu oikeesti silleen, että mitä vittu mun pitää käydä läpi niin tässä elämässä, että hän saa mitään vittu järket. Ei vittu, ei saisi nauraa vittu. Kyllä, jos sä ammut tyhjää patiin, niin kyllä sitä alkaisi vähän kuumottelee niinku itteekin. Hyvin saatana. Hyvin menee Arde. Maan lauta. Mitä paskaa tässä elämässä joutuu